Mitä hyötyä on klaviosta? Kenelle klavio on tarkoitettu? Miltä siellä klavion käyttöliittymässä näyttää? Tässä videossa käyn nyt läpi tämmöisen klavion arvostelu- ja kokemuksia videon, jotta sinä saat semmoisen kokonaiskuvan, että voisiko se klavio soveltua sinulle. Mutta ennen kuin mennään tarkemmin klavioon, niin pikainen sana, että kuka täällä puhuu. Minun nimi on Aki Töyräs ja olen perustanut E-Mailguru Oyn, joka on verkkokauppojen sähköpostimarkkinointiin erikoistunut yritys. Elikkä voimme toteuttaa vaikka verkkokaupoille avaimet käteen sähköpostimarkkinointia, automaatioiden rakentamista. Muutenkin voidaan myös auttaa klaviossa, koska olemme klaviokumppani. Eli nyt tässä videossa ollaan asiakkaalle hyödynnetty klaviota ja mitä kautta sitä on tullut kokemusta tästä, niin sekin on hyvä pitää siellä taustalla mielessä, että ollaan käytetty klaviota tosi laajasti asiakkailla, niin voidaan tuoda semmoista näkemystä tähän, että miten tämä klavio voisi hyödyntää sinua. No, mikä on sitten klavio? Klavio on käytännössä verkkokaupan markkinoinnin automaatioalusta. Eli sillä voidaan lähettää automaattisesti viestejä, voidaan lähettää myös kampanjaviestejä, rakentaa pop-appeja, tehdä paljon muuta. Mutta tässä on tämmöinen hyvä kuva, mikä tässä taustalla näkyy. Eli se data voidaan kerätä niistä kaikista alustoista, kuten sitä verkkokaupasta, asiakaspalvelujärjestelmistä ynnä muista sinne klavioon, ja sen datan perusteella pystyy tekemään sitten erilaisia toimenpiteitä, eli pystyy segmentoimaan sitä sähköpostilistaa, pystyy rakentamaan semmoisia erilaisia triggereihin perustuvia automaatioita, että siellä on vaikka joku tehnyt ensiostoksen tai ostanut tietyllä summalla, tai muutenkin sitä tukemaan sitä asiakaspalvelua, mutta myös sitä myynnin lisästä tai sitä markkinoinnin automaatiota, just nimenomaan rakentaen tämmöisiä automaatioputkia siellä. Eli klavio on yhteenvetona, klavio on tämmöinen kokonaisvaltainen järjestelmä, johon kerätään sitä dataa, esimerkiksi ostodataa niistä verkkokaupan tapahtumista, ja sen datan avulla pystyy sitten triggeröimään erilaisia tapahtumia, vaikka sähköposteja lähettämään sitten asiakkaalle sitten täysin automaattisesti. No, kenelle tämä klavio sitten oikein soveltuu? No, sitä pitää lähteä miettimään siitä kantilta, että mikä on sun verkkokauppa-alusta, koska se on tosi tärkeää siinä, että se integroituu sun verkkokauppa-alusta suoraan sinne klavioon, ja sitä saa sitä nimenomaan sitä ostodataa sieltä, jonka perusteella voidaan käynnistää niitä automaatiota. Niin tässä näkyy nyt nämä yleisimmät verkkokauppa-alustat, mitä klavio tukee, ja se saa suoraan integroitua. Eli etenkin jos sulla on Shopify, BigCommerce, WooCommerce, Magento, PrestaShop, Wix, eli joku näistä verkkokauppa-alustoista, niin se integroituu suoraan se Shopify, siis klavio siihen. Ja jos sulla on myös joku muu verkkokauppa-alusta, joka ei näy tässä listassa, niin sekin on mahdollista integroida siihen klavioon pientä koodausta tekemällä. Eli sieltäkin voi saada se ostotata sinne talteen sen klavioon. Mutta joo, eli klavio soveltuu verkkokauppiaille, soveltuu ihan aloitteleville verkkokaupoille, mutta myös isoimmille, joilla on vaikka satoja tuhansia. Mullakin on asiakkaana, jolla on klavio käytössä satoja tuhansia kontakteja siellä klaviossa. Niin se soveltuu ihan laajasta laitaan. Ja mikä mulla on aina suositus, että jos perustat vaikka verkkokauppa ihan alusta astikin, niin laittaa sen klavion sinne, koska se mahdollistaa sen tulevaisuuden sen dataa hyödyntämisen, että voidaan rakentaa niitä eri automaatioita ja se data kerääntyy sitä ja sitä voidaan sitten jatkossa hyödyntää. Eli se on käytännössä, että laittaa ne verkkokaupan ne perustan kuntoon, eli on se hyvä markkinoinnin automaatiojärjestelmä siellä. Joo, mennäänpä nyt tarkemmin katsoa tänne klavion sisälle, että miltä siellä näyttää. Eli nyt mä oon täällä kirjautunut
niin kuin luonut email-gurulle testitilin tänne Klavioon ja voi vähän esitellä, että miten tämä toimii täältä niin kuin testitiliin. En voi niin kuin asiakkaiden tiliä näyttää täällä, vaan näytän nyt tällä testitilillä, että miltä tämä näyttää täältä Klavios sisältä. Eli niin kuin ensivaikutelma on sille, että tämä on niin kuin tosi selkeä. Eli täältä vasemmalta löytyy niin kuin koti, eli sieltä löytyy niin kuin yleensä dataa siitä, että miten ne kampanjat on tai automaatiot on toiminut, semmoinen yleiskatsaus siitä. Sitten täällä on näitä kampanjoita, eli kampanjat on Klaviossa niitä niin kuin manuaalisesti lähetettäviä uutiskirjeitä. Niin ne löytyy tuolta. Sitten löytyy täältä niin kuin flows, eli se on niitä sähköpostiautomaatioita, mitä täällä luodaan. Kohta mä näytän vielä nämä jokaisen vielä tarkemmin vielä erikseen, mutta nyt tämmöinen yhteenveto tästä. Sitten sign up forms, se on näitä pop-appeja ja sitten niin kuin muita tämmöisiä, jos on uutiskirjelomakkeita, mitä sitten voi luoda. Sitten audience, niin siellä pystyy tekemään sitä segmentointia niihin sähköpostilistaan, eli pystyy luomaan erilaisia segmenttejä sinne, niin kuin sinne sähköpostilistaan. Sitten täällä on content, eli tänne pystyy luomaan niin kuin sähköpostien niitä mallipohjia, sitten lisää vaikka tuotefiidiä, kuvia, ne löytyy sitten tuolta. Sitten täällä on niin kuin analytiikka, josta pystyy tekemään tosi hyvinkin niin kuin monenlaista analytiikkaa. Ihan tämmöisiä kustomoituja raportteja voi tehdä siellä. Ja sitten täällä on myös niin kuin conversations. No, se ei ole nyt niin tärkeässä roolissa. Mutta nyt tässä oli tämmöinen, niin kuin, mitkä on nämä niin kuin päävalikot tässä Klaviossa. No niin, sitten tämä kotivalikko. Eli nyt kun mulla ei ole mitään verkkokauppaa tähän kytketty, mutta jos sulla olisi se tosiaan vaikka WooCommerce tai Shopify kytketty siihen, niin tästä voisi sitten niin kuin suoraan nähdä, vaikka täällä tulisi sitten semmoinen placed order, eli sä näkisit suoraan vaikka ne myynnit, paljon joku automaatio on tuonut tai kampanja. Ja tässä sitten niin kuin pystyisi vaikka kuukausitasolla katsoa, että okei, näin paljon nyt tullut näistä kampanjoista, näin paljon tullut näistä automaatiosta myyntiä. Eli se näkyy suoraan myös täällä Klaviossa se myyntimäärä. Ja se on just tosi tärkeää tässä, että niin näet, että miten ne toimii ne sun toimenpiteet siinä sähköpostimarkkinoiden osalta. Ja sitten tästä voisi katsoa niin kuin automaatioita, että miten ne on toiminut. Ja sitten täältä voi nyt kampanjoita katsoa. Niin tässä oli nyt tämä niin kuin kotivalikon näkymä. No niin, miltä sitten tämä näyttää tämä kampanjavälilehti? Eli kampanjat oli niitä manuaalisesti lähetettäviä uutiskirjeitä. Niin tämä on aika simppeli luoda täällä tosiaan se kampanja. Eli tuolta klikataan Create Campaign, sitten valitaan tuo, nyt tässä tapauksessa sähköposti, laitetaan tuohon sitten niin kuin kampanjan nimi ja klikataan Continue. Nyt tämä on vähän päivittynyt vielä tämän kampanjan rakentamisen tämän niin kuin välilehti. Eli täältä sitten valittaisi käytännössä niin kuin se, mikä on se audience. Ja tässä voisi valita myös, tämä on hyvä tosiaan tämä, että pystyy vaikka bounsanneet ja muut, jotka on niin kuin ei-aktiivisia tai muita, ne rajoittaa pois siitä niin kuin yleisöstä. Eli tässä valitaan, että kelle lähetetään ja sitten niin kuin klikataan Next. Ja nyt tässä voi tosiaan, tänne laitetaan niin kuin otsikko, no niin, viestiotsikko. Me ollaan aina sitten tosiaan brief-tekstiäkin käytetty, mutta nyt laitetaan vaan testi tossa. Sitten valitaan sender name, sender email ja sitten pystyy valittamaan jonkun niin kuin vaikka valmiin mallipohjan, mikä yleensä kannattaa luoda valmiiksi. Nyt tässä on vaan tämmöinen testi, mikä voi olla. Ja sitten täällä on paljon niin kuin myös niin kuin, paljon näitä niin kuin tämmöisiä valmiitakin mallipohja, mihin voi tästä vaikka valita jonkun sopivan. Eli jos valitaan vaikka tästä, valitaanpa tommonen Back to School Sale,
näitä voi sitten tosiaan näitä muokata ja näistä luoda niitä mallipohjia myös sitten klavioon. Ja sitten tämä itse editori, missä näitä muokataan, niin siellä on tämä mobile-puoli, eli sä voit katsoa, mitä se näyttää niin kuin tosiaan mobiilinäkymässä, ja sitten myös tässä pöytäkoneella. Ja sitten näitä voi silleen, niin kuin täältä voi vetää näitä elementtejä tänne, valita tuohon kuvaan. Sitten yleensäkin kannattaa huomioida, että täältä nämä universaalit tai tämä Styles-välilehti on tää niin kunnossa näissä, etenkin siinä mallipohjassa, mikä on tehty. Mutta täällä on tosiaan monenlaisia elementtejä pystyy viemään sitten tänne mallipohjaan. Ja sitten täällä niin näitä pystyy niin aika täältä vaan muokkaa niin testi täältä, kun klikkailee niitä ja rakentaa semmoisen hyvän. Ja sitten se kannattaa aina testata tietenkin, että tämä mobiilinäkymä on sitten hyvä, koska nykyään ihmiset käyttää niin kuin suuri osa mobiilissa tätä. Ja sen jälkeen kun se on luotu, niin sitten preview ja test, niin sä voit tästä katsoa niin kuin, miltä se vielä näyttää. Voit lähettää sitten testi-e-mailin tästä itselle. Ja sitten kun se on valmista, niin paina done ja next. Ja sitten kun se on niin kuin valmis tosiaan, niin tästä sitten voit vielä tarkastaa, että kaikki näyttää hyvältä. Yleensä justiin tässä, että onko UTM-täkit ynnä muuta kunnossa. Ja tässä on aina katsonut tänne ja sitten täältä voi sitten niin kuin lähettää heti tai sitten ajastaa sen viestin. Eli tämä on tosi niin kuin simppeli ja mä oon tykännyt tästä editorista kyllä, että tämä on niin kuin tosi nopea rakentaa niitä maileja. Niin tässäpä oli katsaus tästä, että miten näitä uutiskirjeitä luodaan täällä. No niin, seuraavaksi sitten näistä automaatioista. Eli ne löytyy täältä Flows-välileheltä. Niin täällä sitten tosiaan täällä on näitä myös valmiina näitä templateja tai mallipohjaa, minkä perusteella voi luoda. Mutta sitten täältä pystyy lähteä luomaan ihan niin kuin tyhjistä näitä käytössä niin kuin näitä automaatioita. Eli mä tuolta liikkasin Build Your Own, tähän vaikka laitan testi, automaatio, Create Flow. Niin ensiksi tässä tulee tosiaan tämä triggeri, eli se on se tärkeä, eli se triggeri aina käynnistää sen automaatio sitten täällä klaviossa. Eli täällä on nyt monenlaista, niin kuin pystyy vaikka checkout started, eli esim. Jos on vaikka niin kuin aloittamassa ostosta, tai sitten lisätään johonkin vaikka tervetuloa-automaatio, ihminen liittyy pop-upin kautta listalle, on katsonut tuotteita, on tehnyt tilauksen, on lisännyt ostoskorin, kaikki ostoskorin hylkäykset voi täältä tehdä. Niin kuin monenlaista, millä se voi käynnistää sitten. Että jos me laitetaan vaikka tuo added lista, laitetaan vaikka tuosta tuo niin kuin triggeriksi, niin sitten tästä pystyy tosiaan määrittelemään näitä myös tarkemmin vielä, että täällä on sitten, että perustuen, että kenelle se nyt lähtee se automaatio pyörimään, niin yleensä on sille, että niin kuin what has someone done, eli täältä valita, että se on jotain tehnyt. Ja sitten kun se on tosiaan se Shopify tai WooCommerce tai muu verkkokauppa kytketty, niin täällä on esim. Voisi käyttää placed order eventtiä. Eli jos olisi vaikka ensiostajille automaatio, niin sitten tässä on se, että se lähtisi sille, että niin kuin itse asiassa triggeri olisi se, että lähtee, että placed order ja sitten se on tilannut ainoastaan yhden kerran, niin se sitten tästä lähtee. Ja sitten kun se on niin kuin tosiaan siitä, mitä sen jälkeen, niin sitten voidaan lisätä tänne niitä, itse asiassa valitaanpa tähän tämä added to list, kun se ei vielä valinnut sitä. Ja tosiaan se pitää valita se trigger ja sitä ei sen jälkeen pysty yhdessä automaatiossa enää muuttaa, mutta jos haluaisi sitä pystyy kuitenkin sitä automaatiota tosi helposti fiksaa. Mutta tosiaan miten sen jälkeen toimii, niin sitten täällä on vasemmalla näkyy näitä erilaisia vaihtoehtoja, mitä siihen pystyy niin kuin lisää. Pystyy niin kuin e-mail, SMS, pystyy päivittämään noita profiilitietoja, sitten on näitä webhookeja, internal alert, sitten on niin kuin time delay, conditional split. Itse asiassa 3 nämä tärkeintä antaa e-mail, time delay, conditional split. Eli
laitetaan vaikka eka, että no niin, se on, no niin, joku liittyy uutiskirjan listalle, niin sen jälkeen no niin, halutaan miettiä, halutaanko siinä odottaa. Ehkä ei tossa, mutta no niin, se joku liittyy, niin lisätään sen jälkeen se sähköposti, että tulee se heti se, jos joku liittyy, jos on joku alennuskoodi. Niin tästä sitten voi klikata täältä tämän mailin ja samaan tyyliin täällä pystyy valittamaan sen templatein, mitä äsken näytin. Eli valitaan sieltä se pystyy ja sitten sitä pystyy muokkaamaan, mutta mä en nyt mene muokkaa sitä. Eli se valitaan ihan samaan tyyliin, miten luo noita kampanja tai noita uutiskirjeitä, tehdään se sähköposti tässä rakennetaan valmiiksi. Ja sitten siellä pystyy myös hyödyntämään kaikkia niin kuin dynaamisia elementtejä, että jos joku on jättänyt ostoskori jonkun tuotteen tai muuta, niin ne kanssa näkyy sitten täällä. Tai pystyy lisää sinne sähköpostiin tämmöisiä dynaamisia elementtejä, että se jonkun tuotteen, minkä se on jättänyt ostoskorin tai muuta. Ja sen pystyy näitä niin kuin sitten time delay, että se odottaa niiden viestien välissä jonkun ajalla, tai vaikka 1 päivä tässä. Ja sitten tämä, ehkä kolmanneksi tärkeä on tämä niin conditional split, niin tällä voi tehdä esimerkiksi sille, että niin kyllä, ei. Esimerkiksi niin pystyy niin AB-testaa, että okei, pop-upissa eri tarjouksia, ja sitten sen pystyy rakentamaan sille, että no niin, on tämä tarjous tai ei ole tämä. Tai sitten tällä pystyy myös tekemään semmoisia, itse asiassa tuli mieleen, että tämmöisiä, että vaikka ensiostajien automaatio, niin se ostanut jostain tuotekategoriasta tai ei ole ostanut, niin sitten pystyy tekemään semmoista monta conditional splittiä, että okei, no niin, se on ostanut näitä, niin sitten sille lähtee eri viestit ja sille voisi suositella vaikka jotain muita viestejä, tai sitten se on ostanut täältä, eli se ei ostanutkaan sitä ekasta kategoriasta, sitten tulee toinen conditional split, onko se ostanut näitä tuotteita, niin sitten se voi niinku rakentaa tällä käytännössä yhdellä automaatiolla semmoisen niinku ketjutuksen siihen, että pystyy sitten niinku suosittelemaan eri tuotteita sitten perustuen sen, että mitä se on tehnyt valintoja tai muuta. Eli ne on niinku tärkeimmät. Sitten jos haluaa jotain ulkoista niinku apia tai hyödyntää tai jonnekin ulkoisen järjestelmän, niin sitten pystyy noita webhookeja kanssa hyödyntämään. Mutta tässäpä oli tämä nyt, miltä tämä näyttää, tämä automaatioiden rakentaminen. Joo, tässä sitten käy vähän, että mitä tämä sign up forms, eli tämä pop-upien puoli tarkoittaa. Eli täällä on sitten tämä pystyy niin kuin tosiaan rakentamaan pop-uppeja ja sitten semmoisia uutiskirjeitä tai muita lomakkeita. Eli se on taas täältä, klikataan ja sä voit valita täältä jonkun. Ja mä nyt laitan vaikka tommosen pop-upin ja sitten, no niin, valita se lista. No, nyt laitetaan vaikka tuo tonne ja itse asiassa laitetaan tuo vaikka tonne. Niin kuin, tässä jos on SMS, mutta niin kuin, nyt kun tässä kysytään SMS, niin sitten sillä kannattaisi olla oma lista. Mutta laitan nyt testissä tuohon samaan. Eli miltä sitten tämä näyttää. Niin täällä on sitten täältä ylhäältä pystyy valitteen tosiaan näitä eri vaiheita sille, että voi olla tämmöinen teaseri siellä, sitten voi olla tämä niin kuin itse pop-up, teillä on nyt SMS tämä kysely ja sitten on tämä kiitos tässä, niin näitäkin pystyy silleen niin kuin tosi helposti täältä vaan klikkailemaan niin kuin käytössä muokkaa niin kuin tänne lisään tekstiä. Eli tämä on tälleen tosi niin kuin simppeli näitä rakentaa. Sitten sinne voi lisätä näitä eri blokkeja tänne kanssa, niin kuin, miten haluaa sitten. Eli tämä on niin kuin tosi hyvä. Ja yksi semmoinen hyvä vinkki näissä pop-upeissa ylipäänsä, että niin kuin mä oon tehnyt aina asiakkaalla silleen, että on erikseen desktop pop-up ja erikseen mobiili pop-up. Että sitä esimerkiksi niin kuin mobiilissa, niin sitä ei kannata olla välttämättä niin iso tai muuta, koska sitä kannattaa niin kuin testata erikseen mobiilissa, miten niin kuin ihmiset käyttää sitä pop-upia. Mutta no niin, ja tämä tosiaan on täällä tosi hyvä myös tämä targetointi, että kelle sitä näytetään. Että sitä voi näytetäänkö sitä heti vai onko se sitten niin kuin tietyn ajan päästä tai sitten muutenkin, että onko se scrollannut tietyn ajan. Ja sitten tämä, niin kuin, että
kuinka moneen päivästä näytetään, jos ei ole niinku, jos se peruuttaa vaikka sen ekaan, että se ei liitykään siitä. Ja täällä tosiaan, että näyttääkö se tosiaan mobiilissa tai desktopissa. Ja täältä voi sitten niinku, että tosiaan, että jos se on liittynyt se jo klavioon se käyttäjä, niin pystyy se klavio tunnistaa sen, niinku sen seurantakoodin avulla, että näytetäänkö sitä niille klaviokäyttäjille. Ja täältä voi sitten myös rajoittaa esimerkiksi, että sitä ei näytetä niin kuin kassasivulla tai muuta. Ja pystyy myös niin kuin IP:tä hyödyntämään, että ei näytä, jos on vaikka kansainväliset sivut, niin sitten, että näyttää vaan niin kuin Suomessa esim. Sitä. Niin tykkään tästä kanssa tästä pop-upin rakentamisesta, että on niin kuin tosi selkeä sille, että niin kuin helposti pystyy muokkaamaan tätä. Ja tätä tosiaan pystyy myös niin kuin AB-testaan. Eli täällä on sitten, kun se on luotu, niin siellä on mahdollista, niin kuin, täällä on esim. Nyt joku AB-testi luotu, niin sitä pystyy AB-testaamaan. Se on tosi tärkeää, että, no niin, että saadaan semmoinen konvertoiva pop-up siitä, että sitä testataan ja sitä parannetaan sille, että se niin kuin pystyy saamaan enemmän sitten niitä liidejä ja enemmän sitten myyntiaikaa. Mutta joo, tossa paljon niin kuin yhteenveto tästä pop-upien luonnista. Mennäänpä seuraavaan osioon. No niin, käynpä seuraavaksi läpi tätä segmentointia, listojen luontia täällä Klaviossa. Eli Klaviosta löytyy tätä audience ja list segments, niin kuin tämä segmentointiosio. Niin täällä tosiaan niin kuin pystyy, täällä nyt ei ole mitään valmiina segmenttejä olemassa, mutta täällä on tosi niin kuin, pystyy luomaan semmoisia staattisia listoja, jotka niin kuin, vaikka joku liittyy uutiskirjeestä, niin se päätyy johonkin listalle. Ja segmentit on semmoisia dynaamisia, että aina kun ne kriteerit päivittyy, niin sitten se myös vaihtuu, se, niin kuin, se lista siinä päivittyy. Eli tässä voi luoda sille, että testi vaikka, että voiko joku saa markkinointia, onko joku vaikka, yleensä tämä on, niin kuin, pystyy esiin tätä niin kuin aktiivisuutta hyödyntämään, että onko joku clicked emails at least once. Eli jos on 30 päivän aikana hyödyntää. Eli tähän luodaan semmoinen niin kuin, joukko tai segmentti niitä ihmisiä, että mille halutaankaan tarkentaa. Että jos on vaikka joku P2P tai myös asiakkaita verkkokaupassa, tai sitten on jotain ostanut tietystä tuotekategoriasta tai klikannut jostain kampanjasta. Tosi laaja-alaisesti pystyy näitä segmenttejä tässä luomaan. Ja sitten kun se on tuossa luonut, se näyttää tuossa se segmentin lukumäärän. Ja sitä pystyy myös katsoa, että ketä siellä ihmisiä on siellä segmentissä, kun se on luotu. Niin tää on tosi näppärä tässä. Ja tässä niin kun tosiaan on myös tullut semmoinen tekoäly, se ei nyt tässä näe, mutta semmoinen tekoälytyökalu, että siihen kirjoittaa, että luo minulle tämmöinen segmentti, jossa on tämmöisiä ihmisiä. Niin se on myös mahdollista tässä niin kun jatkossa. Ja joo. Tämä oli niin segmenttien luonnista ja sitten täältä on myös niin kuin, pystyy katsomaan profiilimäärän ja sitten täällä pystyy niin kuin, Klavio huomioi vaan semmoista käyttäjät, jotka on, niin kuin, aktiivisia. Että jos sulla on niin kuin, unsubscribe tai muuta, niin ne menee tänne suppression listille. Eli tämä on semmoinen, missä niin kuin, jota Klavio ei huomioi. Eli se ei lähetä näille ihmisille viestiä. Niin tuolta sitten näkyy tuo. Eli tässä oli nyt tästä niin kuin näistä segmentoinnista video, tai niin kuin tämä aihe, että miltä täällä näyttää. Katsotaan pikaisesti vielä tästä kontenttia. Eli täältä löytyy sitten niin kuin kaikki tämmöiset siis mallipohjat, täällä on näitä valmiita, ja tänne pystyy myös luomaan sitten niin kuin ihan omia, niin kuin tuossa näkyy. Ja täällä on tämmöistä universal contentia. Tämä on myös tosi kätevä siinä, että jos on vaikka automaatioviestejä, niin sinne luodaan semmoinen universaali blokki, esim. Joku footer-teksti tai muuta. Niin kun se luodaan se universaali blokki, niin se voi päivittää sitten täältä yhdestä paikkaa niin kuin kaikkiin viesteihin kerralla. Niitä kannattaa hyödyntää sitten viesteissä, että niin kuin etenkin automaatioviesteissä, jos sulla joku aukiolo on listattu sinne ja ne muuttuu, niin sitten ettei sun tarvi jokaiseen viestiin käydä niitä lisäämässä, vaan sitten hyödyntää näitä universaaleja blokkia täällä. Sitten kun sulla on se verkkokauppa-integraatio on käytössä,
niin tänne saa myös tuotefiidin ja täällä voi tehdä erilaisia niin semmoisia, että näyttää vaikka eniten myytyjä tuotteita tai muita. Ja sitten niitä pystyy niissä manuaalisesti niissä kampanjoissakin valittaa sitten, että mitä se näyttää. Ja täällä sitten niin kuin Images Brands, mitä se sitten niin kuin, mitä kaikkia kuva-assetteja tai muita sitten voit hyödyntää siinä niin kuin mailissa. Sitten katsotaan vielä pikaisesti tämä Analytics, eli täältä löytyy niin kuin Dashboard, Metrics, Benchmark, Deliverability, Custom Reports. Eli täältä oikeastaan löytyy, niin kuin voit katsoa niin kuin tilastoja sieltä, vaikka että paljon ne on tuonut myyntiä, paljon niin kuin automaatio on tuonut myyntiä. Nyt täällä ei tietenkään ole mitään dataa, mutta pystyy täältä katsomaan eri niin kuin myyntitilastoja. Sitten täältä pystyy katsomaan niin kuin AB-testauksen niin kuin että miten ne on toiminut. Sitten täällä pystyy katsoa vaikka metriikkaa, että niin kuin mitä ihmiset on käynyt. Nyt tietenkin, että me ei ole kytketty, niin että miten ne sun tai nämä metriikat toimii siellä, joita voi sitten käyttää siinä triggeröinnissä. Eli täältä pystyy myös tekemään, että jos tulee joskus silleen, että tämä nyt ei toimi oikein miksei tämä ole lähtenyt, niin sitten yleensä se paljastuu täältä metriikkavälille, että onko sinne tullut sitä dataa. Benchmarkia pystyy katsoa yleisesti, niin kuin pystyy vertaamaan niin semmoisen industry, eli muihin klaviokäyttäjiin, että se näyttää vähän niin vertauskuvaa, mutta täältä sitten pystyy katsoa niin kokonaisvaltaisesti eri tilastoja. Ja myös tätä, että miten ne viestit menee perille. Tämä on tosi tärkeässä roolissa, sillä jos sun viestit ei päädy sinne sinne asiakkaan sähköpostiin, niin ei ne koskaan näekään sitä, eikä ne pääse lukemaan, eikä sitä, että sä saa mitään hyötyä. Tai niin kuin, että sä saa hyötyä, kun ne ei mene viestit perille. Ja tämä on tosi hyvä myös tämä Custom Reports, että voit luoda semmoisia ihan semmoisia raportteja, kun haluat täällä Klaviossa. No niin, viimeisenä katsotaan tämä Conversations vielä. Eli tämä mahdollistaa tekstarien lähettämisen, mutta valitettavasti nyt tämän videon kuvaushetkellä tämä ei ole Suomessa, ei ole vielä käytössä ja ei ole tietoa, että milloin se olisi tulossa, että voisi Klavion kautta suoraan lähettää näitä tekstareita. Se on kyllä mun mielestä mahdollista jonkun integraation kautta johonkin eri tekstarijärjestelmään, mutta Klavion kautta se ei vielä täysin onnistu Suomessa. Eli täältä voisi sitten lähettää myös rakentaa semmoisia tekstareita ja lähettää niille asiakkaille. Ja tosiaan tekstarissa tosi tärkeää, että siinä kerätään erikseen se lupa siihen tekstarimarkkinointiin, esimerkiksi siinä pop-upissa tai muussa. Että se on tosi tarkempaa vielä. Mutta joo, tässäpä oli aika yhteenveto näistä Klavio näistä osa-alueista, mitä täältä löytyy. Sitten täältä löytyy tietenkin asetuksista, voi säätää kaikenlaista, voi ne branded domain, että se lähetetään sun domainin kanssa, attribuutiomallia, analytiikkaa ja muuta. Me ei mennä nyt tarkemmin siihen asetuspuoleen, koska se ei ole nyt niin relevanttia tässä. Ja sitten sua varmaan kiinnostaa, että mitä tämä Klavio maksaa, että onko siitä nyt sitä, saako sä sille hinnalle arvoa tai saako sä siitä hyötyä irti tästä Klaviosta, niin tässä jos lähdetään keskimäärin vaikka, jos olisi vaikka 5000 asiakasta tai aktiivista kontaktia siellä, niin yleensä tosiaan SMS ei vielä tarvitse, kun se ei Suomessa nyt tällä hetkellä toimi, mutta esim. Vielä tuolla kontaktilla, niin se maksaisi $110 kuukaudessa tämä Klavio, ja se tarkoittaa sitä, että sä voisit lähettää 55 000 joko automaatioviestiä tai niitä uutiskirjaviestiä, eli keskimäärin 10 viestiä. Eli jos mekin ollaan asiakkaalle lähetetty 8 viestiä keskimäärin kuukaudessa ja sitten huomioon ne automaatioviestit, niin yleensä se riittää tuo määrä, mutta jos tarvii enemmän, niin sitten päivittää isommaksi sitten. Elikkä jos olisi tuommoinen tosiaan 5000 henkilön lista, niin $110. Ja sitä hintaa kannattaa oikeastaan miettiä silleen, että jos sä rakennat yhdenkään automaatio sinne, joka tuo sulle myyntiä 24/7 tyyliin vuoden jokaisena päivänä, niin se maksaa aika äkkiä takaisin tämä Klavio. Että silleen se
vaikka se tuntuisi korkealta, että ei ne pysty, mutta sille, että se maksaa itsensä nopeasti takaisin ja kun rakentaa etenkin niitä automaatioita. Ja sitten sen pystyy vielä sitten, niin kun lähettää uutiskirjeitä ja tekemään sitä parempaa segmentointia, niin mun mielestä tuo on aika pieni hinta siitä, että sä pystyt niin oikeasti tehokkaasti tekemään sitä sähköpostimarkkinointia. Ja tämä on siitä hyvä, että sillä yhdellä hinnalla sä saat nuo kaikki ominaisuudet. Esim. Nyt jos vertaa MailChimpiin niin siinä joudut ostamaan aina lisää palikoita, että mä tarvitsen tuon ja tuon ja tuon. Mutta nyt Klaviossa on hyvä, että tuolla yhdellä hinnalla sä saat kaikki. Sä voit lisätä sinne monia niin käyttäjiä, jos sulla on tiimiä. Ja silleen niin helppo, että ei tarvitse miettiä, että mitähän me nyt ostaa, vaan saat sen niin koko työkalun käyttöön sillä niin samalla hinnalla. Ja tosiaan täällä ei ole Suomessa vielä tätä SMS vielä tuettuna, että toivon mukaan se jossain tulee. Ja sitten pystyy vielä, täällä on CDP, eli tämä on vähän isommille yrityksille, että voi sitten niin tarkemmin tehdä sitä segmentointia ja sitä dataa siellä seurata. Eli semmoinen Customer Data Platform on mahdollista myös, mutta en ole sitä vielä en ole hyödyntänyt sitä asiakkaalle yleensä vielä. Että sillä on aika hyvin päässyt pitkälle jo tällä peruslisenssillä. Mutta joo, eli kannattaa puntaroida sitä, että kuinka että maksaako se itsensä takaisin. Että jos sinne saisi tosiaan ne automaatiot rakennettua ja niitä kampanjoita lähetettyä säännöllisiin väliajoin, niin kyllä mä näen, että siitä on hyötyä sitten siitä. Ja tosiaan kannattaa pitää mielessä niin käy tarkistamaan ne uusimmat hinnat, että ne on voinut muuttua vielä tämän videon kuvaushetken jälkeen. Mutta niin mieti silloinkin sitä, että jos mulla olisi ne automaatiot, jos mulla olisi niin sitä säännöllistä uutiskirjetuotantoa, että maksaako se itsensä takaisin. Näin, niin siinä on hyvä tämmöinen, miten kannattaa miettiä sitä hintaa sitten. Nyt olisi yhteenvedon aika, ja tuossa nyt käytiin aika kokonaisvaltaisesti läpi niitä Klavion eri ominaisuuksia, mikä se on mahdollista ja miltä se näyttää. Niin nytten, kun me ollaan käytetty niin tätä Klaviota lähes niin kaikilla asiakkailla ja tehty sitä niin avaimet käteen ja kädet mullassa ollut siellä, kun ollaan tehty niitä automaatioita, niin jos tätä vertaa niin muihin järjestelmiin, mitä mä oon käyttänyt aika paljon eri järjestelmiä, ActiveCampaign, Custobar, MailChimp, Omnisen, niin kyllä mä sanoisin, että tämä Klaviyo on niin ehdottomasti niin paras, koska se mahdollistaa niin paljon siellä, että vaikka se näyttää yksinkertaiselta se alusta ja silleen, että okei, täällä on vaan näitä, mutta se on tosi niin kuitenkin hyvin mietitty Klaviyo, että sen ne triggerit automaatioissa, niitä pystyy niin tosi paljon rajoittamaan, että kelle ne lähtee. Kampanjoiden luonti on tosi helppoa ja etenkin se segmentointi sille, että sä pystyt tietää, kelle lähettää niitä viestejä, että jos on tietystä tuotekategoriasta ostanut tai muuten halutaan ei-aktiiviset pois, niin se on tosi helppoa täällä Klaviossa. Elikkä kyllä mä sanoisin, että niin kuin lämmin suostus niin kuin kaikille verkkokaupoille, etenkin mitä siinä niin kuin video alkupuolella listasin niitä verkkokauppoja, Shopify, WooCommerce, BigCommerce. Jos sulla on joku näistä alustoista, niin suosittelen kyllä lämpimästi Klaviota. Tässäpä oli nyt pläjäys tässä Klaviosta. Toivottavasti sait jotain irti ja kannattaa puntaroida sitä. Käydä itse tutustumaan Klavion sivulla, ottaa se Klavio käyttöön. Siellä saa niin kuin maksuttomasti tämän demo tai tämän version käyttöön. Voit käydä vähän näppäilemään niitä eri valikoita ynnä muuta, miltä se tuntuu. Tai tuntuuko se semmoiselta omalta. Niin sillä sä pääset alkuun siinä. Niin kiitos tästä. Toivottavasti harkitset tätä Klaviota. Ja jos niin tulee semmoinen tunne, että että tarvis vähän apua niihin automaatioon tai uutiskirjetuotantoon tai muuhun niin kuin sähköpostimarkkinointiin tai tähän Klavioon, niin tosiaan tiedät, mistä löytyy apua emalguru.fi, eli me ollaan perustettu firma, me ollaan Klavio-kumppani, pystytään auttamaan siinä Klavion käyttöönotossa, automaatioiden rakentamisessa, missä tahansa sulla on mitä tahansa kysymyksiä. Pystytään auttamaan niin optimoimaan, auditoimaan sitä Klaviota.
niin käypä tsekkaa meidän palveluita, että jos sulla tulee semmoinen olo, että haluaisit lisää jeesiä tässä klaviossa, niin otappa yhteyttä ja ollaan kuulolla. Kiitos.